puhuin paljon avoimuudesta ja kaikesta semmoisesta, että miten me kohtaamme ja ristiriidatkin menee pois, kun olemme avoimia ja, luottamus kasvaa sitä kautta. Ja tämä oli nyt mun mielestä hyvä esimerkki tähän aamuun, että meille tuli STMstä virkamies kertomaan avoimesti, mistä näistä on kysymys. Ja se, mitä mä sanoin, että niin tämä on nyt meidän yhteinen talko, että me löydetään hyviä ratkaisuja, jotka edelleen vaikka parantaisi. Mä olen vähän optimisti tänään, ainakin. Illalla voi olla, että vähän myöhemmin Väsyttäjien niin voi tulla pessimismi, mutta asioita voidaan tehdä kehittää eteenpäin. Minulla on tämä asiakassuunnitelma, palvelusuunnitelma, erityishuolto-ohjelma, missä mennään. Tämä tehtiin lokakuussa, muistaakseni laitettiin ohjelmaan tämmöinen otsikko, ja sinä päivänä saat tulemaan niin, että Malin paikalla, mutta ei Sanna Ahola. Ja sitten mä että laita siihen mun nimit, vaihdetaan se sitten lennossa. Eikä sitä kukaan muistanut koskaan vaihtaa. Eli. Jos ihmette että miksi mä oon täällä äänessä koko ajan, niin se johtuu vaan siitä muistamattomuudesta. Yritin tämän alkuviikosta jo vaihdella, mutta ei hän sitten suostunut. Mulla on tehty tämä esitys yhdessä, ja Sanna voi sitten lakimiehenä korjata, jos mä ihan alan puhumaan pötyjä. tässä on tämä kysymys, missä mennään. Mä en arvannut silloinkaan, että me ollaan niin semmoisessa vaiheessa, että mä tuun kertomaan teille, että millä tiellä me ollaan menossa. Niin kerron nyt niistäkin. Ja pahoittelen, että mulle ei ole mitään eksaktia asiaa kauheasti. YK on vammaisten henkilöiden oikeuksien koskeva yleissopimuksen se, että, vammaiset henkilöt pitää ottaa aina mukaan. Ja mä näytin nämä diat Susanna Lehdellekin. Tuossa noin, ja hän lapsihenkilönä sanoi, että muista myöskin, että lapset ainakin välillisesti. Että lasten tilanteessa tämä kuuleminen ja havainnoiminen siitä lapsen tilanteesta on aina meille haaste. Että niin kuin Elina Lindström aamulla sanoi siitä, että hän on niitä fysioterapeutteja tavannut erilaisissa tilanteissa asiakkaita. Joskus tuntuu, että sosiaalipuolella, sosiaaliohjaaja, sosiaalityöntekijä tai koko sosiaalialalla, jos on useampi ammatti tai kokemus laaja-alaisesti, niin se auttaa kohtaamaan erityyppisiä ihmisiä. Ja lasten tilanne on sellainen, mikä minulle aina sydäntä mietitään, että millä tavalla me kohtaamme vaikeasti vammaisen lapsen ja hänen kommunikointinsa ja kaiken sen tilanteen. Mutta täältä se tulee, että meidän pitää, että mi ei mitään ilman meitä, niin kuin se sanonta kuuluu. Sitten sitten haluaisin sanoa muutaman sanan tästä, että miksi niin näitä suunnitelmia. Mä en esittele nyt Ruotsin ja äh, Skotlannin dioja. Mulla oli viime, eilen illalla oli 56 diaa, nyt mulla on kahdeksan. Ja niissä oli tämä, että Ruotsissa ja Saksassa ja, ja äh, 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 eri puolilla maata, pohjoismaisissa Kaikista on säädelty palvelusuunnittelemista ja suunnitelmista yleensä. Ja se johtuu siitä, mistä me puhuttiin aamullakin, että niistä suunnitelmista on havaittu, että jos yhdessä suunnitellaan, niin on helpompi. Että me ei olla enää semmoisessa jutussa, että joku vaan lähettää entiseen sosiaalihallitukseen, lääkärin todistuksen tarviin Kepin tai sähköpyörätolin tai jotakin muuta palvelua vaan ne yhdessä mietitään, että mitä palvelua ja mihin tämä, mikä kompensoi ja onko tämä se oikea palvelu. Tämä on asiakkaan ja sosiaalitunnon toteuttajan välinen niin kuin toimintasuunnitelma. Miten mennään, jotta tämä tarve kompensoituu? Joskus ajattelen, että se mitä Anna Metterikin sanoi tästä dialogisuudesta, joskus mä ajattelin, että pitäisi olla sellaista terapeuttista osaamistakin, että ymmärtäisi aina itse, miksi alkaa tangeraa, kun tulee joku asiakas, siis menneisyydessä ajattelen, tai että miksi minä ärsytän, kenen kannattaisi mennä johonkin kotiin käymään, onko se mies vai naistyöntekijä vai millä kompetenssilla menisi. Suunnitelmat ohjaa myös viranomaisten päätöksentekoa toivottavasti. Että jos tiedetään, ketä meillä on asiakkaina, miten niillä on kolme vuoden kuluttua, kuinka moni on 18-vuotias. Elina nosti sen Espoon silloin aikoinaan, olin siellä vähän aikaa töissä, mikä oli erittäin kokemus, niin siellä laskettiin, että 40 nuorta ihmistä, vammasta nuorta ihmistä tulee 18-vuotiaaksi per vuosi. 40 ihmistä, 260 000 asukasta, 40 vuotta haluaisin muuttaa pois kotoa. No, mietitte niitä asumia, asuntoja ja millä tähtäimellä. Että ne niin joka kevät sitten toukokuussa, kun koulu loppuu, niin ei se joka kevät niin kuin, sitten, niitä asuntoja saada eikä palvelujakaan. Vähän ennakointia. Antaa tietoa kunnissa esiintyvästä palvelun tarpeesta, siis helpottaa suunnittelua ja tulevien vuosien budjetointia, jos sitä käytetään apuna. Mä sanoisin, että siihen tarvitaan myöskin välineitä. Ja tuolla on Tieran työpiste tuolla neuvot, mainosalueella vai mikä tuo nyt on tuossa, missä on kaikenlaisia. Ja siellä on esimerkiksi tämmöinen palveluiden suunnittelu, voi ajatella, että mitä voitaisiin käyttää sähköisiä apunäytöitä. Että me muistettaisiin ne. sote pitää muistaakin ne kaikki asiakkaat, jotka on tulossa. Mutta mistä suunnitelmista meillä on sitten puhetta? Mä sanon, että tämä on täysin kesken. Mutta tota, olen konsultoinut erilaisia henkilöitä ja Valvirasta lähtien ja vähän muualtakin. Ja kyllä se niin on, että lakia pitää noudattaa ja suunnitelmia pitää tehdä. Ja mukaista, nyt luke, kaikki, jotka, kaikki, jotka, teette päätöksiä, menette nyt maanantaina töihin luette sosiaaliluoton lain tämän asiakassuunnitelmakohdan ajatuksella. Ja voi sen julkea kaikki muutkin, ei se nyt pahitteeksi tee kenellekään. sitten mietitte, mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa oikeasti, että pitää tehdä suunnitelmat, jos ei ole erityisiä syitä. Ja ne pitää tehdä. Joku, jonkinlainen asiakassuunnitelma tai suunnitelma pitää tehdä. Tuossa olen nyt yrittänyt hahmottaa, että olisi SHL, VPL ja sitten olisi EHO. erityishuolto tehdään silloin, kun on kehitysvammainen henkilö, joka ei saa SHL tai VPL perusteella riittäviä palveluja ja tarvitsee erityishuoltoa. Niin hänelle tehdään erityishuoltoohjelma niistä palveluista, jotka kannetaan kehitysvammapuolen tämänhetkisen lainsäädännön perusteella. Hän voi silloin valittaa niistä kehitysvamma-palveluista AVIin, kun se EHO on tehty. Samoin voi VPL-palvelusta valittaa sitten, niin kuin tiedätte, niin muuhun. Mutta tämä on niin kuin se, että suunnitelma on tehtävä. Ei sen tarvitse olla 100 kilometriä ja 8 sivua. Se on se, että mikä on asiakas on nähnyt tarpeelliseksi tai hänen läheisensä, mitä on sosiaalityöntekijä nähnyt ja sitten mitä sovittu. Ja sen tavoitteenahan on kaiken kaikkiaan se, että sosiaalityöntekijä voi perustaa päätöksensä, ne niin voidaan todentaa. Korkeimman hallinto päätöksissä on viime aikoina erityisesti henkilökohtaisen avun kohdalla viitattu useammassa kohdassa palvelusuunnitelmiin tai suunnitelmiin yleensä. Mitä on sovittu? Mitä on ajateltu? Ja miksi on ajateltu? Mikä on ollut se syy, miksi on päädytty johonkin ratkaisuun? No sitten näistä kehittämisestä. Tää, mä löysin kolme kehittämisaluetta, tai mä en tiedä, onko ne kehittämisen mihin suuntaan, mutta valtiovarainministeriön johdolla on menossa tämmöinen, yhteisten palvelusuunnitelma on semmoinen kokeilu, hyvinvoinnin integroidun toimintamalli. Kahdeksan kuntaa ja kuntayhtymä ja nuorisotakuu toimintamalli on 11 kunnassa. Mutta mitä ne sitten tekee? Ne tekee jotakin suunnitelmia. Käykää katsomassa VM-sivuilla. Siellä niitä oli. Tästä tullaan varmaan järjestämään isompi tapahtumia. Seuratkaa meidän verkkosivuja ja muita, niin me yritetään seurata niitä ja kertoa, missä on menossa. Mutta ei tämä tähän. Sitten on ollut tämmöinen kasteohjelman, viiden kasteohjelmasta rahoitetun sote-integraatiohankkeen yhteistyö. Mä oon vähän niin kuin integraatiolle ja indikaattoreille vähän tällä hetkellä allerginen. Et näitä integraatiohankkeita on, mutta tässä hankkeessa on tavoitteena luoda yhteinen valtakunnallinen asiakkaan suunnitelma. Ja sen tarkoituksena on sitten tuottaa asiakaskeskiön ja vahvistaa asiakkaan osallisuutta ja omaa palvelun suunnittelua. Toimii työvälineen ja integroidussa palveluissa ja palveluiden välillä yhdessä eri palvelujen suunnitelma ja vahvistava asiakkaan näkökulma. Ei korvaa muita suunnitelmia, luo perustan eri suunnitelmien tehtävien työn yhteiselle suunnalle. No, me näemme sitten. Ja, mutta olkaa mukana näissä hankkeissa. Mutta eilen tuli sitten tämä, miksi mä laitoin ne 23 diaa pois. Kuntien kustannusten karsinta tehtävä ja velvoitteita, velvoitteita vähentämällä. Tämä on nyt karkeasti leikattu. Se on tämän eilisen VM-paperin kohta 3.3. Jousta voitetaan palvelujen, ulko, palvelujen, ulkoisia viranomaisprosesseja. Mä luen uudestaan. Joustavoitetaan voitetaan palvelujen ulkoisia viranomaisprosesseja. Käsitte ihmisenä olen hyvin kiinnostunut näistä joustavoitu palvelujen ulkoisia viranomaisprosessia. Tämä tarkoittaa, sitten kun mä ymmärsin, niin tämä tarkoittaa suunnitelmien ja asiakkaan kuulemisen, tiedon antamisvelvoitteet ja asiakasyhteistyön velvoitteet. Ja siinä on sitten A- ja B-versio. A-versioissa yhdenmukaistetaan ja selkeytetään sektorikohtaisia lakeja. Yleislakina laki kunnallisten ja itsehallintoalueiden palvelujen tuottamisen menettelytavoista. Se olisi se A-vaihtoehto ja b vaihtoehto Yhdenmukaistetaan ja selkytään sektorikohtaisia lakeja yleislakeina sektorikohtaiset yleislait. Voitte lukea lisää sieltä. Mutta siis me ollaan niinku joustavoitettu ja... näillä me mennään ja sitten me valittiin Sanna Aholan kanssa tämä kuva. Ja niille, jotka ei näe, niin tässä on tämmöinen tyyni Kreikan meri. Sopii aika hyvin tähän tilanteeseen Kreikan Tilannettakin seuraan ja sitten se on vähän vaahtopäitä ja sitten siinä lukee kiitos. Kiitoksia ja nyt lopetan tähän.